Okei. Rauha. Tässä se on. Saatte sen. Sitä ennen. Pari ajatusta. Yksi oikeastaan. Ataki! Meillä on myrkyllinen kohde. Edistäkää saattanut. Seis! Pidättäkää epäily. Turvatoimet. Ottakaa apujoukot. Ottakaa kiinni! Tule! Älkää päästäkö niitä! Mitä? Hei, seis! Se on täällä! Ai. Arvanen! Anna se tänne! Mä tahdon sen! Ovi auki! Ovi auki! Arvanen! Pysähdy! Tule! Sinne et mene! Tosta se ei läpi tuu. Hei, rauhoitu. Muista olla kiltti. Nyt menit liian pitkälle. Anna jo olla, se on kotona nyt. Haluan sen! Ja sinut näitte liikaa. Eiks me voitais keskustella? Minä kun ne voi! Ajat muuttuvat. Hyväksy se ja väisty. Ja kidnappaa lapsia! Tämän firman puolesta kidnappaa vaikka 1000 lasta. Etkä edes sinä voi estää minua! Ei! Hyvää yötä, äiti. No, sanoisin, että aika amatöörimäinen, mutta ihan kehityskelpoinen. Mut enhän minä... Miten? Kuulkaa, eiköhän oteta vielä kerta. Tämän firman puolesta kidnappaa vaikka 1000 lasta. Tämän firman puolesta kidnappaa vaikka 1000 lasta. Tämän firman puolesta kidnappaa vaikka 1000 lasta. No, mene pois. Räpylät irti. Te ette voi tehdä. Tarmo, miten sinä saatoit. Sinä tuhosit yhtiön. Monsteri Oy on kuollut. Sähkötuotanto romahtaa. Kaikkien elämä vaikeutuu. Ja syy on sinun.